kun ottaa puheeksi sähköautot, niin hyvin nopeasti joku tuo esiin sen näkökulman, että miten ne kaivannaiset kaivokset, joita sähköautojen valmistus vaatii. Ja on totta, että sähköauton valmistukseen menee enemmän kaivannaisia kuin samanlaisen verrattavissa olevan polttomoottoriauton tekemiseen. Mutta elinkaaren yli polttomoottoriauto polttaa asioita liikkuakseen. Tuommoisen sähköauton akkutakuu nykyään on ehkä tyypillisesti kuin 160 000 kilometriä. Se akku ei ole sökönä senkään jälkeen, yleensä se on varsin hyvässä kunnossa vielä silloin. Ja silloinkin, kun sen kapa on jo alentunut aika paljon, niin sillä voi olla jotain muuta käyttöä löydettävissä, ja se materiaali on aika paljon itse asiassa kierrätettävissä. No, vastaavalla kilometrimäärällä polttomoottoriauto käyttää sen vajaa 10 000 litraa bensaa tai diiseliä. Se on aika paljon. Ja itse asiassa meidän globaalissa taloudessa menee hirveästi energiaa, luonnonvaroja siihen, että me ylläpidetään sitä fossiilitaloutta itseään. Globaalista merirahdista noin 40% on fossiilisen polttoaineen rahtaamista edestakaisin. Sen takia, jos se luonto huolettaa, niin pitäisi laittaa ennen kaikkea fokus siihen, että me tehdään paremmin kierrätettäviä sähköautoja, huolehditaan siitä, että autoilun tarpe yleensä vähenee ja että meillä olisi pienempiä akkuja, pienempiä autoja. Nythän auto kasvaa koko ajan hirveän isoiksi. Nämä on myös parempia maaleja kuin vastustaa itse sähköautoilua.